Vittu tää rupee sataa. Fuck me. Jatketaan ihan sekunnin päästä. Sori, mä taisin äsken sanoa tuossa V-sanan, mutta vittuako siitä. Kohta noin. Se rupes satamaan, niin mä tulin tänne kasvihuoneeseen. Niin joku mulle ehdotti, että mä tekisin asiavlogin aiheesta puukon esillä oleminen yleisellä paikalla. Et mulla on puukko näkyvillä, kun mä käyn kaupassa. Mutta onko se tarpeellista ja kuinka paljon teistä tuntuu siltä, että teitä kusetetaan, kun te näette jonkun linkin vaikka Iltalehden sivuilla tai vaikka lehden kannessa tai löövissä ja sitten ostatte sen lehden tai sitten netissä, kuten näette sen otsikon, klikkaatte sitä ja sitten katsotte sitä uutista sen jälkeen. Just. Lol. Hei! Täällä on nyt 2 ne lupaamani vieraat. Ne on nyt täällä. Mun pitää hakea koko ajan niille juotavaa. Varsinkin tuolle joukolle. Se on hirveä loppasuu. Nyt vittu, en mä nyt niin juopunut. Mä oon nytkin ollut 2 viikkoa selvinpäin. Nyt teidän pitää oikein juoda. Mitä se mitään? Täällä olisi. Mut Jouko jää tänne yöksi. Tehdään vähän juhannustaikoja. Tästä tulee hienoa. Tässä on Fiskars. Joo. Vähän ruoasta se toimii. Mennään katto. Täällä ne varmaan näpittää. Ne varmaan kattoo Easy Red pätkii täällä. Joo. Täällä on housut kintuissa. On! Kato! Siellä se on! Tadaa! Mitä mä sanoin? Se on housut kintuissa. Oikeesti nää meidän kesken, niin mulla taitaa vähän jöpöttää tällä hetkellä. Ei tuu mitään. Mistä ei tuu mitään? Eiks irtoa? Nyt ei irtoa. Mut nää on nyt ne kaverit. Ei me olla sun kavereita.